Fantastic YouTube-kanavaa pitävät Joni ja Sara ovat siis pariskunta, jotka möivät 3 vuotta sitten koko heidän omaisuutensa ja lähtivät kiertämään maailmaa retkeilyautolla. He saapuivat sitten tämän reissun jälkeen takaisin Suomeen, mutta he päättivätkin sitten jatkaa elämää täällä retkeilyautossa ihan jatkuvalla syötteellä, ja he kuvailevat itseään minimalisteiksi, jotka nauttivat simppelistä elämästä ja pyörien päällä elämisen tarjoamasta vapaudesta, ja pääasiassa he elävät siis leirintäalueiden ulkopuolella luonnon keskellä, mitä erilaisimmissa paikoissa. Mutta otetaan lämpimästi tervetulleeksi aplodien saattelemana Joni ja Sara. Tervepä terve. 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 Kuinka teillä on sunnuntai lähtenyt täällä messuilla liikkeelle? Käydin tuossa lounaalla ja nyt taas tulin tänne sitten. Hyvin, kiitos. Hyvin on mennyt. Kyllä. Missä päin olette nyt ollut majoittumassa tässä? Tuossa treffialue niin ollaan itse asiassa uusi kokemus meille, että yleensä ei olla... Ei aikaisemmin olla tämmöisillä treffeillä tosiaan oltu, niin Joo. Se on ihan oma meininkinsä. Mä huomasin kanssa, me oltiin olitte sitten sattumaisen eilen muuten, tuolla oli nimenomaan näiden karavaanitreffien jatkotapahtuma oli tuossa. Kyllä me käytiin se bändi katsomassa illemmalla. Että... musiikkia siellä oli ja tanssit. Ja... Karaokea oli ja kaikkea. Että se on hyvin yhteisöllinen meininki. Kyllä, kyllä. Karavaanitreffin meininki. Ja Kyllä. kaikin puolin mainio meininki. Hei, tosiaan tässä taustalla näkyy nytten kuvia ja vähän videota täältä teidän reissusta. Ja te tosiaan kävitte matkailuautolla kiertämässä koko Euroopan. Käytännössä joo, siis käytännössä Britannia ja Espanja jäi välistä, että kaikki muut maat tuli. Ja Portugali siitä Espanjan kainalosta. Niin. Joo. Ja 3 vuotta sitten, eli 2017. Kyllä. Ja tämä idea lähti siitä, että me oltiin pidemmän aikaa haaveiltu jo tuosta vuorotteluvapaasta, ja joka vuonnahan niitä ehtoja sitten kiristettiin. Ja me oltiin just siinä rajalla, että ei päästy, niin tehtiin sitten päätös, että tapahtui mitä tapahtui, niin nyt lähdetään sinne reissuun sitten ensi syksynä. Niin. Joo. Päivämäärä oli sovittu, että syyskuussa 2016 lähdetään, oli tilanne mikä tahansa, niin sitten se oli siitä helppo tavallaan sitten mennä eteenpäin. Kun päätös tehtiin, niin sitten asiat alkoi rullautua omalla painollaan, eli myytiin sitten asuntoja. Niillä rahoilla hankittiin toi meidän retkeilyauto ja sitten jäi vähän matkakassaan rahaa ja myös säästöihin. Ja sitten silloin, kun ei ollut Suomessa enää mitään menoja, niin sehän tavallaan se matkaaminen on aika halpaa sitten myös sitä kautta. Että. Kyllä. Ja aina suunnitelma, mitä meillä oli koko vuodelle, oli se, että vietetään talvi Kreikassa ja muuten mennään sitten ihan aamulla, katsotaan mihin sitten seuraavan päivänä matkataan. Joo, kyllä näin. Ja asuntoautohan tuo just tämmöisen vapauden, eli saa itse päättää niistä aikatauluista ja määrätä mihin sen nokan laittaa, niin se sillä tavalla eroaa sitten tämmöisestä perinteisestä matkailusta, että siinä on oikeasti se vapaus, vaikka se kuulostaa kauhean kliseiseltä, niin saa tehdä ihan mitä itse lystää ja omassa tahdissa. Joo. Mihin aikaan vuodesta te lähditte reissuun? Syksyllä. Niin te lähditte nimenomaan syksyllä? Joo, ja me mentiin etelään sitä mukaan, kun alkoi tulla lunta, niin siinä vaiheessa lähdettiin ja ajettiin etelään sen verran, että on lämpimämpää. Just näin. Ja kuinka pitkään te olitte reissussa sitten? Ihan koko vuoden. Koko vuoden? Kyllä. 30 000 kilometriä tuli sieltä vuoden aikana ajettua ja kierrettyä Eurooppaa. Eli Ruotsiin mentiin eka ja siitä sitten alaspäin Tanskaan ja Itä-Eurooppaa Saksaan pitkin. ja Puolaan ja Itä-Eurooppaan ja sitten Balkanin läpi niin Kreikkaan talveksi. Siellä oltiin monta kuukautta, 3 kuukautta muistaakseni oltiin Joo. Kreikassa ja enimmäkseen Peloponneksen siellä Niemmaalla. Ihan Etelä-Karjassa oltiin, että oli paremmat ilmat siellä. Ja kevään tulla sitten alettiin lähtemään Bulgarian ja Romanian kautta ja takaisin Balkaniin, koska Balkani ainakin vei meidän sydämen täysin, että sinne varmasti mennään uudestaan. Kyllä. Joo. Ja oliko teillä sitten suunniteltu tässä, olitte suunnitellut reittiä? Vai menitte sitten nimenomaan vaan sinne, minne matkailuauton kokka vei?
No ainoa, mikä päätös tehtiin, että vietetään se talvi siellä Kreikan suunnalla, mutta muuten ei. Ei suunniteltu etukäteen mitään maita tai mitään reittejä. Aamulla tosiaan rauhassa aamukahvia juodaan ja tuijotellaan kauniita maisemia ja sitten mietitään, että mihin sitten lähtisi. Ja vähän katsotaan ehkä säätiedotusta, niin sekin määrää hyvin paljon, että jos jossain paistaa aurinko, niin mieluummin sitten sinne suuntaan. Ja totta kai voi kuulata aina paikallisia nähtävyyksiä ja luontopaikkoja, mitä voisit käydä katsomassa siinä matkalla. Tavallaan reittiä ei ollut missään vaiheessa, ja se oli minusta se niinku paras osuus siinä, että ei tarvinnut mennä jonkun reitin mukaan, vaan sai sitten ajaa sitten mihin ikinä itse halusi. Ja ihania pikkuteitä ja pieniä kyliä ja semmoisia, mihin ei sitten ehkä muuten tulisi koskaan mentyäkään ja nähtyä. Ja ihan tietoisesti itse asiassa kierrettiin isommat kaupungit, tai jos käytiin isommassa kaupungissa, käytiin yksi päivä siellä, koska sinne voi aina lentää milloin vaan. Ja nyt kun ollaan autolla siellä, niin halutaan nähdä sitten. Vähän syrjäisempiä kolkkia. Ja tosiaan tämä luonto kiinnostaa meitä tosi paljon ja sinnehän sitten pääsee omalla autolla helposti, niin ehdottomasti niitä paikkoja sitten kierreltiin. Joo. Ilmeisesti valitsitte sitten niin kuin majapaikoiksi ja yöpymispaikoiksi niin kuin nimenomaan tämmöisiä puskaparkkipaikkoja, ettekä niinkään sitten niin kuin leirintäalueita tai jotain sen tyyppisiä. Leirintäalueella me käytiin jostain niin huoltoa hoitamassa tai sitten sähkön päässä lataamassa akkuja, mutta muuten me oltiin aina luonnon keskellä. Että Joo. se oli helppo se, että kävi jossain retkellä jossain ja niin, laittoi vaan auton siihen parkkiin ja kävi retken ja tuli sitten auto takaisin nukkumaan sitten yöksi. On heti koko aika siellä parhaimmalla paikalla, niin ei tarvitse sitten semmoista varsinaista matkustamista tehdä niiden kohteiden välillä. Ja Euroopassa on tosi kattavasti tämmöisiä stellplatseja ja aireja, matkaparkkeja, missä voi hoitaa huoltohommat ja siellä voi olla siis parkissakin yötä. Me käytiin siellä oikeastaan tyhjentämässä tankkeja ja ottamassa vettä ja sitten jatkettiin matkaa, mutta sekin on hyvä vaihtoehto. Ne on yleensä pienien kauniiden kaupunkien yhteydessä ja sitten suuremmissa saattaa olla sitten maksullinen parkki, mutta hyvin helpoksi tehty kyllä toi automatkailu tuolla Euroopassa. Tuntuuko, että se on ehkä siellä niin kuin nimenomaan tuommoiset fasiliteetit, niin onko se paremmat kuin täällä Pohjolassa? Kyllähän se on niin varmaan 20 vuotta edellä Suomea ja Skandinavian maita, mutta siellä on se kulttuuri aika pitkään ollut se, että sama homma Balkanilla, että siellä on ollut aina matkaajia, niin siellä on paikallisesti tosi ystävällisiä matkailijoita kohtaan, että tosi hienoja kokemuksia sieltä. Tuosta Itä-Euroopasta just ja Balkanin niemimaasta tykättiin niitä eniten, että siellähän nyt ei ole tämmöisiä niin sanottuja karavaanipalveluita oikeastaan, että leirintäalueetkin saattaa olla aika vaatimattomia ja enemmän tämmöisiä mökki- ja telttapaikkoja, mutta että sitten taas se ihmisten ihana ystävällisyys ja paikallisten kanssa kohtaaminen, niin se toi sitten niin paljon enemmän. Ja upeata luontoahan siellä on ja sitten tietenkin siellä on hirveän paljon vähemmän ihmisiä verrattavissa ihan johonkin Keski-Euroopan, missä on hyvin tiheästi asuttua, niin siellä oli vähän kuin olisi Suomessa ollut, että sai olla hyvin yksin ja rauhassa. Mutta silti tosiaan, niin kuin, että vaikka oli niin kuin, siellä oli hyvin tilaa, mutta silti tuntuu, että siellä oli sillain yhteisön keskellä. Kyllä. Siis tosi monta hyvää kokemusta oli siis ihan ihmisen kohtaamisesta. Esimerkiksi eka yö Kreikassa, niin me satuttiin yhden hotellin pihaan, missä hotellinomistaja oli oliivipuita just siinä katkomassa ja kysyttiin vaan, että mihin voisi laittaa auton parkkiin ja sanoin, että laittaa hotellin pihaan, että voitte olla siinä. Ja siinä me oltiin sitten 5 tähän hotellin pihassa. Ja merinäköalalla ja saatiin kaikki täydet palvelut ja aivan ihanaa tämmöistä ystävällisyyttä. Koitin antaa rahaa, kun oltiin lähdössä siitä, mutta ei ottanut vastaan. 5 tähden hotellin pihalla? Joo, siinä rannalla itse asiassa. Me oltiin siinä takapihalla rannan ja hotellin välissä. Melkoinen meininki. Kyllä. Voisi kuvitella, että jossain toisessa paikassa saattaisi olla 5 tähden hotellin pihalla sillä, että ei missään nimessä. Kyllä. Meidän vieraamme eivät siedä tällaista herraa. Siihen aikaan vuodessa siellä ei ollut vieraita ollenkaan, että se oli täysin tyhjä hotelli kylläkin, mutta kesäaikaa voin olla eri meininki, sitten ymmärretään kyllä. Joo. Miten tai muuten, tuliko tämmöistä asennetta missään, niin kuin nimenomaan semmoista, että anteeksi, että ei tänne näin? Että ei. Ei koskaan, ja sitä me ollaan jälkikäteenkin ihmetelty, että ihmiset on tosi ystävällisiä ja monet tulee ihan
keskustelemaan ja näkee, että kun Suomen rekkarit on, että miten te olette tänne tajunneet tulla ja he ehkä antavat jotain vinkkejä, missä olisi hienoja paikkoja myös yöpyä. Ja ihmiset on tosi ylpeä siitä, että me ollaan löydetty jonnekin pieneen kylään jossain Romanian pohjoisosassa, että se on ihan hauska huomata. Että Se saattaa muuten olla nimenomaan niin ton tyyppisessä, että jos sä menet, niin kuin tiedät, semmoisiin tosi suosittuihin turistikohteisiin, missä niin täällä alkaa nyt olla jo vähän liikaa porukkaa, että niin voitteko pysyä tälleen. Mutta sitten jos sä menet niin kuin, nimenomaan semmoisiin paikkoihin, mitä sä et löydä mistään turistioppaista, tai mitkä on niin kuin hyvin pieniä ja siis semmoisia, mistä ei kukaan tiedä. Joo. Ja ne on, tiedätkö, ihmiset on siellä, wow, että tänne tulee joku on kiinnostunut meidän elämäntyylistä. Tää on ihan mahtava, tulkaa tänne näin, että täällä kyllä riittää tilaa. Että. Kyllä, just näin. Hei, sitten vielä mennään tuosta vielä tosiaan budjettiasiasta tässä näin. Te kerroitte siitä, että te myitte teidän koko omaisuutenne ja sitten lähditte tonne reissuun. Ja sillä sitten rahoititte tämän koko vuoden, että teidän ei tarvinnut sitten sen vuoden aikana tehdä sen kummempia töitä, vai kuinka? Ihan Säästöillä elettiin ja se oli tavallaan helppo budjetoida meille, että me otettiin 1 000 kuukaudessa ajettiin budjetiksi ja aika hyvin pysyttiin itse siinä. Ja suurin osa kuluistahan meillä oli sitten toi menovesi eli diesel ja sitähän pystyy hyvin kontrolloimaan itse, että ajaa sitten vaan lyhyempiä matkoja ja hitaammin. Että mehän tehtiin hyvin paljon sellaista siksakkia. Että just sen takia, koska ei ollut suunnitelmaa, niin saattiin mennä vaan silleen, että näinpä. Mihin nokka vei. Kyllä. Ja toiseksi suurin kustannus niin ihan ruokakulut. Että käytiin ravintolassa silloin tällöin ja sitten kokattiin ruokaa siellä meidän asuntoautossa ja ostettiin oikeastaan kaupasta mitä vaan. Et en mä koe, että vaikka me niin sanotusti budjettimatkalla oltiin, että olisi täytynyt luopua mistään. Et kyllä oli ihan kaikkeen varaa, mitä haluttiin tehdäkin. Sitten tietenkin, että meitä nyt kiinnostaa just noin luontopaikat sun muut, niin eihän siellä ole nyt parkkimaksuja ja sisäänpääsylippuja, niin sinänsä edullista matkustamista. Niin se voi olla tosiaan, ja sitten kun ei tule noita niin kuin yöpymiskuluja, tai siis sillä että se on se nimenomaan, koska te asutte siellä matkailuautossa. No sepä se on yksi parhaita puolia, pääsee joka yö sinne omaan hyvään sänkyyn nukkumaan. Ja sitten tosiaan ikkunasta joka päivä, tai ainakin melkein joka päivä, aivan uskomattomat maisemat. Ja sitten kun ne vaihtuu sitä mukaan, kun itse vaihtelee niitä maisemia, niin se on oikein semmoinen elämys, että sitäkään ei voi rahassa korvata. Että oikein huikea tapa matkustaa toi matkailuautolla ihan voisin sanoa, että maailman paras tapa. Kyllä. Tuosta tulikin vähän justiinsa tuosta, että kun Euroopassa matkustaa, niin onko siellä jotain erityistä, mitä kuitenkin tulisi ottaa huomioon verrattuna esimerkiksi täällä niin kuin Pohjoismaissa matkustamiseen? Oliko mitään niin kuin rajanylitysongelmia tänä päivänä siellä enää vai onko ne kaikki EU-myötä vaan, että ajellaan rajojen yli, miten lystää? No Balkania lukumattamatta, niin käynnissä pystyt ajamaan, että sä et huomaa, että sä oot ylittänyt maan rajan ja ei siinä ole mitään ongelmaa. Mutta oikeastaan isoin ero siitä, että Suomessa versus Euroopassa matkustaa, niin vakuutukset joutuu miettimään tosi tarkkaan, että auton vakuutukset, miten ne on voimassa, ja sama homma henkilövakuutuksissa, että miten ne on voimassa eri maissa ja eri paikoissa. Onko olemassa niin kuin jotain, että jos lähtee tuommoiselle koko Euroopan kattavalle reissulle, niin onko jotain yhtä vakuutusta, mikä kattaisi kaikki? Ei. Vai pitääkö olla useampi? Henkilövakuutus erikseen, autolle ja kasko, mikä sitten kattaa ne maat, mihin on menossa, ja sitten matkatavaravakuutus ehkä. Niissä ehdoissa aika paljon reikiä siinä vaiheessa, kun saat ajoneuvolla matkustat, koska ne ei korvaa välttämättä ajoneuvosta varastettua omaisuutta. Joo, eli kannattaa tarkkaan katsoa ne vakuutusehdot sitten, ettei tule yllätyksiä, jos jotain ikävää käy. Ja saattaa noissa henkilövakuutuksissa olla ehtoja, että ei saa mennä erämaa-alueelle tai täytyy vain pysyä kaupunkien lähellä. Ja kyllä se on aikamoinen rumpa, ainakin silloin muutama vuosi sitten, niin käydä ne kaikki läpi ja katsoa, ettei siellä ole sitten niitä porsaanreikiä, mitkä pääsee yllättämään.
Mutta sinänsä Eurooppa on aika pieni manner ja hyvin samantyyppistä, että se liikennekulttuurikin sitten se alkaa olla hurjempaa siellä etelässä, mutta kun ajaa hitaasti, niin siihen tosiaan sopeutuu. Oma peli vaan, oma pää, ajat kaikessa rauhassa siellä. Että. Kyllä. Ja suurin riskihän siellä Euroopassa on käynyt halki liikenne. Niin saa olla tarkkana kyllä liikenteessä. Mäkin huomasin jo itse, että olin Italiassa pyöräilemässä, niin vaikka sellainen italialaistyyppinen liikenne on sillaista, että tämä on aivan hulabaloa tämä meininki sillä mutta siellä on se, niin kuin se pyöräilijänä siellä, että paljon Milanossa käyt pyörällä, eikä siellä ole pyöräteitä ja tälleen, mutta siellä on tietysti, että niin pyörillä annetaan kuitenkin sillä tilaa, että siellä on ihmiset, niin kuin, että niin kuin niissä hetkissä, tai että siellä ihmiset siihen niin kuin tilanteeseen sopeuttaa vauhtinsa ja niin kuin sen tilanteensa. Että silloin kun ajetaan kovaa, niin silloin ajetaan kovaa, mutta silloin kun ajetaan hiljaa, silloin pyöräilijä silloin, niin kyllä siihen silloin niin kuin kiinnitetään huomiota siihen. Joo, Kyllä. hyvin kohteliasta kaikin puolin, voisin sanoa. Ja vaikka vaihtaa maita tosi useasti, niin totta kai aina uutta liikennekulttuuria tulee, mutta siihen tottuu aika nopeasti, että taas on uusi maa, pitää vähän sopeutua pari ekaa päivää, että mitä tehdään. Joo, että Kreikassakin saattaa olla just, että stop-merkin takaa niin ei saa pysähtyä, vaikka siinä lukee stop-merkki, jos itse pysähtyy, niin sieltä sitten seuraava tulee peräänkin. Niin tämmöiset oppii nopeasti. Joo. Ja sulkuviivoilla aina ohitellaan ja täytyy vähän kurkkia joka suuntaan, että kun kääntyy, ettei sieltä vaan tule autoa. Aistit avoinna. Kyllä. Vielä hei, niin semmoinen, te kiersitte nyt tosiaan Euroopan, mutta koetteko, että vielä jäi jotain hampaankoloa? Ajatteko lähteä uudestaan? Varmasti lähdetään. Ja kyllä mä sanoisin, että Eurooppaa voi kiertää varmaan 3-4 vuotta, ennen kuin on nähnyt kaikki, mitä itse haluaa. Tai suuremman osan ainakin. Kyllä, siellä on niin paljon kaikkea ja siis rikas historia ja erilaisia Kulttuureita ja kieliä. Kyllä, et tuntuu, että vähän enemmän, että mitä enemmän matkustaa, niin sitä enemmän vaan haluaa vielä enemmän nähdä. Et kyllä, Euroopassa on hyvin paljon nähtävää ja tuntuu, että vuosi ei kyllä riitä siihen mitenkään. Näin voisin kuvitella, että täällä on jonkun verran haravoitavaa tässä meidän rakkaassa maaosassa. Ja näinhän se on, että kun jostain asiasta alkaa vähän pääsee jyvälle, niin sitten tajuu vasta, että kuinka alussa siinä onkaan. Se on elämän mittainen matka. Mutta hei, täällä on paljon kuulijoita tässä näin, jotka on kuunnellut korvat höröllä tätä teidän tarinaa. Niin mitä haluaisitte vielä tähän loppuun antaa vinkkejä ihmisille ja mahdollisesti rohkaista ihmisiä lähtemään tämän tyyppiselle pidemmälle reissulle Eurooppaan? Vai rohkaisetteko heitä ollenkaan? Sanotteko, että ei kannata lähteä? Että Totta kai pysykää kannattaa. kotona. Siis toi vuosi oli ihan parasta, mitä mä ikinä kokenut. Että. Kyllä, että vaikka ei siitä saanut sellaista taloudellista etua, mutta se henkinen pääoma, mitä siitä sai, niin se kantaa vielä pitkälle. Ja ehdottomasti halutaan rohkaista ihmisiä lähtemään Eurooppaan, ja miksei sinne ulkopuolellekin, että kyllä. Mekin ollaan lähdössä jossain vaiheessa uudestaan, niin ihan varmasti muitakin kannattaa. Kyllä. Rohkeasti vaan mukaan ja pääviileänä ja järkipäässä, niin hyvin pärjää. Kyllä. Ja tosiaan tässä takana on vielä tämä teidän YouTube-kanava Fantastic. Sieltä löytyy, just tästä teidän reissusta löytyy vielä niitä videoita. Ja näistä messuista itse asiassa on tulossa kohta video julkaissaan, niin vähän kuvattiin, mitä täällä on, niin käykää katsomassa. Mainiota. Ja te edelleen päivitätte, koska te nimenomaan asutte edelleen täällä teidän matkausautossa ja sieltä elätte arkeanne, niin sitä teidän arkeanne voi myös seurata tällä kanavalla. Kyllä. Sitä kuvaillaan. Joo, ihan perusarkea, mitä on tavallaan autossa asuminen, mitä se vaatii ja mitä siinä päivittäin tehdään ja ennen muuta. Niin kaikki näytetään. Retkikohteita, missä me käydään sitten viikonloppuisin. Joo. Niin niitä kuvaillaan. Kyllä. Normaalia elämää. Laittakaa ihmeessä seurantaa heidän kanavaa ja te olette vielä täällä messuilla kanssa nyt tämän päivän. Kyllä. Kyllä. Voi tulla vetämään hihasta, jos Kyllä. jäi vielä vaan niin jutellaan. Ja jos tulee kysymyksiä, niin meillä voi Facebookilla laittaa viestiä, että löytyy Fantastic nimellä. Niin aina vastataan, jos jollakin on kysymyksiä. Yes. Hei, kiitokset teille tuhannesti haastattelusta ja oikein mainiota messupäivän jatkoa ja kevättä ja kaikkia hyvää. Joo, kiitoksia. Kiitos samoin, kiitos.